Elikkä tässä on mun työ, jos omenan siemenensä nielaiset, tällainen öljyvärimaalaus. Mä sain tähän idean siitä, kun meille kerrottiin, tai me päätettiin ryhmän kanssa, että mikä aihe meille tulee. Ja se on niinku lapsen mieli, lapsen mielisyys. Ja mä lähdin siltä pohjalta miettimään noita, mitä on joskus ajatellut lapsena, minkälaisia ajatuksia on ollut, mitä pelkoja. Ja yksi oli tällainen, mikä varmaan monella ihmisellä on ollut, että jos syö vahingossa tai nielaisee omenan siemenen tai minkä tahansa hedelmän, niin sitten jos sitä, mitä jos sitä alkaisikin kasvaa niin kuin puu niin kuin sun vatsasta ja se sitten tulisi sitten suusta ulos. Niin mulle sitten tuli tällainen työ ja se ajatus tällä teemalla oli silloin joskus pienenä aika pelottava, mutta mä halusin tehdä siitä tällaisen rauhallisen, joten siinä on vähän tuollaiset kevyet sävyt ja tällaiset, sellaisen, mitä mä en yleensä tee. Että yleensä käytän mustaa tosi paljon taustassa, mutta nyt vähän käytin pastellisella.